Metsäsataa! Jee. Metsäsataa Hypinä kolmonen. Sateessa. Niin kuin näette. Metsä rupee satamaan. Jee! Joo, sate Hypinä. Hypinä kolmonen alkaa nyt. Mä menen mun täti nyt kävelee jossain vielä. Oho. Se oli mä söin riisiä ja kanan kastinetta. Joo. Taas mulla huppu päässä. Vähän märkämällä jo. Kiva tehdä video sateesta. Ei oikein näy, mut näillä sataa kavalla ilma. Näyttäminen vajoin vedäs. Mä olin eilen mökillä yötä. Joo. On Facebookissa. Joo. Oh yeah. Moi.